Arvoisa herra puhemies! Talvisodan syttymisestä tulee tänään kuluneeksi 84 vuotta. Me nykysukupolvet emme osaa kuvitellakaan, mitkä suomalaisten tunnot olivat tuona päivänä 84 vuotta sitten. Talvisodan henki oli aivan keskeinen tekijä siinä, että Suomi selvisi talvisodasta ja nuista koettelemuksista. Ja me saamme edelleen edellisten sukupolvien ansiosta nauttia rauhasta ja hyvinvoinnista, vaikka maailman aika onkin yhä epävarmempi. Arvoisa puhemies, tilanne Suomen rajoilla on vakava ja kiitän hallitusta välttämättömistä rajapäätöksistä. Talvisodan henkeä tarvitaan poliittisen kentän ja koko yhteiskunnan läpi, kun Suomi kohtaa poikkeuksellisia tilanteita ja turvallisuusympäristömme on muuttunut. Raja arvaamattoman naapurin ja Suomen välillä on nyt suljettu 2 viikoksi. Kysynkin, miten hallitus on valmistautunut, kun 2 viikon kuluttua tulee jälleen ajankohtaiseksi arvioida uudelleen itärajan sulkua, ja mitä toimia hallitus tällä välin tekee tuohon tilanteeseen valmistautumiseksi? Arvoisa puhemies, totean ensin tähän alkuun, että on todella näin, että Suomen ja Venäjän välinen raja ei ole sulkeutunut moneen 10 vuoteen, ja nyt se sulkeutui. Hallitus, ja olen kiitollinen siitä, että myös oppositio tukee meitä tässä tilanteessa, jossa pyrimme suojaamaan suomalaisten turvallisuutta, kansallista turvallisuutta sekä isänmaatamme Venäjän viranomaisten toiminnalta ja operaatiolta. On todella niin, että tämä päätös on voimassa 2 viikkoa, ja se johtuu siitä, että perustuslakivaliokunta lakia, kun säädettiin, totesi, että rajan täyssulku on mahdollinen lyhytaikaisesti. Me seuraamme koko ajan tietenkin tilannetta, mitä tapahtuu. Viranomaisilla on silmät ja korvat auki, ja he pitävät hallituksen ajan tasalla siitä, mikä on tilanne. On luonnollista se, että jos voimme, ryhdymme avaamaan, jos emme voi, pidämme kiinni.